oikein hyvää ja aivan älyttömän hienoa päivää. Pakerretaan Civickiä.
It's hard, it's cold. His lungs are blown. The string is last to ride. The cloud, it's starting to slow. Siinä nyt ehtis vuorokausikin vaihtua välissä. Varmaan huomasittekin. En tiedä huomasitteko, mutta kuitenkin pari-kolme päivää mä nyt tein alustajumppaa, koska sieltä sit aina kun sä avaat, niin menee taas jotain rikkiä ja muuta. Ja, takajousien vaihtoa mä en sen pahemmin kuvannut, koska se rikkos varmaan kaikki mahdollisia turvallisuusmetodeja, mitä voi olla. Ensinnäkin mä kampesin ne vanhat pois sieltä väkisin. Ja sitten uudet laitettiin semmoisten idioottimaisten jousikoukkujen kanssa sinne. Se oli siis niin kuin todella vaarallista. Mutta saatiin kuitenkin ihan hyvin menemään sinne. Samalla sieltä meni takaa tietysti sit kun mä avasin noi kallistuksen vakaajat, niin sieltä meni koiranluut, niin ne mä vaihdoin samalla. Taakse ei tullut muuta, koska siellä oli melko uudet jarrupalat. Mut sitten eteen tosiaan se suora olka-akseli, minkä mä rompparilta ostin. Sitten huomasin samalla, että jarrupalat oli entiset, niin vaihdoin jarrupalat uusiin Brempon paloihin tietysti. Sitten uudet pallonivelet molemmin puolin, uudet iskarit molemmin puolin, uudet jouset molemmin puolin. Sitten hantin puolelle jouduttiin vaihtamaan iskarin yläpää laakereineen, koska se hajosi tuossa prässissä. Kun mä sitä availin, nostin hatun pois, niin kuulat vaan lenteli ympäri huonetta. Niin, se oli entinen. Mutta muuten onnistui ihan hyvin. Ei niin kuin mitään ongelmaa. Ja nyt se on suora. Pyörä on suorassa ja kaikki ei ole siitä enää kiinni. Eli meillä on niin kuin alusta on nyt kunnossa. Se on teknisesti ihan kunnossa toi vehje. Et nyt sit keskitytään koripuoleen. Mun piti tehdä yhdessä jaksossa koko auto. Mut sit mä totesin että siinä on niin paljon tekemistä, että mä ehkä mä pilkon tän suosiolla tän Civic-projektin, vaikkei tää nyt mikään projekti pitänyt olla, mutta todennäköisesti tää on joka tapauksessa. Niin, pilkon sen osiin, eli nyt me tehtiin alusta, niin seuraavassa jaksossa mä veikkaan, että me tehdään sitten korihommia ja sit varmaan viimeisessä me vielä maalataan. Ellei sit ehdi seuraavassa jaksossa tehdä sitäkin. Mutta seuraavassa jaksossa korihommia. Nytten tähän jaksoon mä en laita enempää, ettei me taas ihan älyttömän mittaiseksi. Mutta kiitokset jälleen kerran, kun olitte paikalla. Ja saa ihmeessä seurata, supata, jakaa, tykätä, kommentoida. Kaikki se on plussaa. Algoritmit menee sekaisin. Kiitokset, se on moro!